Tänään esittelemme Narsissista. Sini. Ja Mimosa. Narsissi on sipulikasvi. Narsissin väri on useimmiten keltainen, valkoinen tai keltavalkoinen. Tunnetun narsissilaji on keltanarsissi eli pääsiäisvilja. On olemassa myös perunan narsissi. Puutarhassa olevien narsissien torvi on useimmiten samanvärinen kuin kehälehden. Tämä on narsissin lisäteriötorvi. Tässä on kuvia narsisseista. Tulppaanin kuvassa on 6 terälehteä. Terälehteen keskellä on 6 hedettä ja 1 emi. Heteissä on paljon siitepölyä. Kun siitepöly pääsee emiin, emi alkaa paisua. Emistä kehittyy hedelmä, jonka sisällä on siemeniä. Puutarhurit katkaisevat usein kukan pois heti kukinnan päätyttyä, jotta tulppaani ei tuhlaa voimia siemenien tekemiseen. Näin säästyy neen ravinnon kasvi varastoi sipulinsa ja sitten se jaksaa paremmin kukkia seuraavana keväänä. Tulppani myös lisääntyy sipulinsa avulla. Maanalaisen kukkasipulin kylkeen kasvaa nimittäin pieniä sivusipuleita. Tulppani lisääntyy sipulin avulla helpommin kuin siemenistä. Kukkasipuli on kasvin ravintovarasto. Jotta pääsee keväällä ihastelemaan tulppaanien ja narsissien kauneutta, täytyy jo syksyllä istuttaa maahan niiden kukkasipulit. Kukkasipulit näyttää samanlaiselta kuin tavallinen ruokasipuli. Sipuli toimii kasvin ravintovarastona, jonka avulla kasvi aloittaa kasvunsa keväällä. Narsissien sipulit istutetaan syyskuussa maahan 20 cm syvyyteen. Miten saat sipulikasvin kukan kestävän maljakossa? Varsinkin pääsiäisen aikaan ostetaan paljon tulppaaneista ja narsisseista koottuja kimppuja kotiin ja tuliaisiksi. Jotta kimpussa olevat kukat säilyisivät mahdollisimman pitkään kauniina, pane maljakkoon kylmää vettä ja leikkaa varresta pala pois. Muista vaihtaa vesi parin päivän välein. Kiitos kun katsoit! Terveisin Mimosa ja Sini!